Mun ensimmäinen Eeva oli vuodelta 2002, Kauppisen Pirjo. Se on ollut silleen mulle niin kuin ehkä henkilökohtaisesti niin kuin tosi merkittävä. No sit vuodesta 2002, niin oikeastaan ihan nyt tähän päivään saakka tehty, tai tehnyt nää ihan niin kuin suunnitellut ja valmistanut. Ja se on ollut mulle sellainen tosi tärkeä juttu, vaikka on näitä itsenäisyyspäivän juhlia, on kaikkea muuta. Mutta silloin se on niin kuin ihan oman merkityksensä. Et se on kerran vuodessa ja siinä palkitaan ihmisiä, mitkä on sitten tehnyt jotain tosi niin kuin merkittävää. Valkokulta oikeastaan niin kuin symboloi just semmoista talvea, jäätä, lunta ja siihen tehdään sellainen huurrettu pinta. Ja sitten taas tämä keltakulta, niin siitä tulee enemmän tämä kevät. Ja nyt mä teen sitten, normaalisti on laittanut sille, että siinä on vähän niin kuin timantit, vähän tämmöinen niin kuin kimaltava lumihanki. Mun nyt tehdään, että mä teen niin kuin ihan kukkaa. Että siinä on vähän se niin kuin kevään heräämistä sitten siinä keltakullassa. Eeva-korus on ollut tärkeää, että se on koru, mikä on arkena ja juhlana ja kulkee elämässä mukana.